Miten Fredin kanssa menee, että mä yritän sen... Tämän illan tavoite Fredissä on se, että mä saan sen viiennen yön läpi, että mä en lähde vetää sitä siitä avautuvaa kuudetta yötä ja sit vielä siitä avautuvaa custom nightia. Voi vittu oikeesti, mihin mä oon taas lupautunut? Se ei tarvii onneksi muuta kuin hiirtä ja näppäimistöä. Tää tää viimeinen yö olla justiin tää, että se akku kuluu ihan sikaa nopeeta. Onko oli Markiplieria suurta avaruusperhosta ja... Kyllä mä nyt tässä vaiheessa voisin varmaan tohon Helix-fossiiliinkin vähän niinku turvautua. No niin, nyt se lähti pois. Ah no, nyt mä laitan ton sen tän kiinni. Se vitun Freddy! Moi Freddy! Sinähän olet kaunis! Voitko mennä vittuun? Kun sinä oot siellä nyt sit senkaan, niin se ei mua haittaa. Okei, kiinni. Kun siitä ei ikinä tiedä, miten se tulee! Mä pian virrat loppuun asti nyt te ovetkin. Fuck it. Se ei vetänyt sitä pitkää kautta. Please. Perkele! 3-2%. 1% 0 Please, Freddy, oo armollinen. Ehkä se, että mä vahin sitä sieltä showstageltä, niin autto. Suuri avaruusperhonen arvo minulle armoa. Kyllä. Menee. Please. Taas yks 10 minuuttia ihan hukkaa. Siis... Se kutsuu se... Noni, viimeinen prosentti. Ja... Imennyttä ja... Tai saa turpaan! Vitun holopaskaa! Please! Vedä vähän pidempää biisua! Sit mua on iloinen! Kohta meiksi... Yes! Yes! Siinä piisyötä Fredillä, nyt se on istuttu. Minä en istu sitä kuudetta yötä, minä painan tuosta iskiä. Ja me voimme julistaa tämän läpäistyksi. Minä en kuski tähän sontaan ineen, niin kuin moneen kuukautiin. Yes. Ansait sen pienen hörpyn tästä. Tai vähän sen tätä. Yes.
Oi. Juhlistamme tätä hunajahommilla. Hunajahommilikörillä.